No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 videoiden pariin, ja tällä kertaa meillä vuorossa sitten varmisimmoilta 15 pelistä Metsätien varrella osa 7, edellisen kerran pelattu, oliko se 17. päivä heinäkuuta tai 7. heinäkuuta, no jotain sinne päin. Nyt sitten pelataan Metsätien varrella peliä tästä, ja tässä nyt alkuun 40 minuuttia, mutta katsotaan sitten, että voi olla, ai niin, he tätä käytetä hiireä, kun Minecraftia äsken just pelasin. Minecraftina käytettiin hiireä. Joo, niin niin tästä sitten video numero 426 ja ilmestymispäivä 29. elokuuta, eli tänään ulkona sataa vettä, olet olla oikeassa elämässä, niin tässä on hyvä aika tehdä tämä video nyt ja katsotaan, missä meidän koneet on sitten täällä, kun no metsäkone täällä. Metsähommat täällä menossa. Ei ole mitään muita hommia. Meillä on tässä kaikki. Puimuri odottaa peltoa. Pitäisikö tätä nopeuttaa? Päästäis vihdoin viimein puimaan. No, pannaas vähän nopeammin, niin saatais toi vilja joskus valmiiksi. Tuolta oliko se tästäkö se nopeuttaa? Joo, pannaas sinne nopeutus tonne ja pannaas ääntä vähän hiljemmaksi tosta. 30% oli tuo ääni tässä pelissä. Mä luulin, että se on 20. Pannaan 10%. Joo, otetaan olla siinä. Katsotaan, yritetään muistaa. Täällä on kyntöaura. Ja kylvökone. Mikä tää matkalla? Tää kyntämään jotain. Tää on peltoja. Haluu, ettei tää ole takavaloja. No, tämähän alkoi sujumaan. Nythän tää sujuu. Takavalot ja kaikki. Tähän vähän leveämpi tämmönen tie, mitä piti menee sinne metsään ajelemaan. Tää on semmonen metsään menon tie.
Heo. Oi, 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 ojan kautta kierretään. Niin päästiin sentään ylös. Vähän ojan kautta mentiin. Pilaannu viljat, niin saadaan tosta pois. Sitten näin on. Varmiin se on 17 peli aikana tulee kaikenlaisia muutoksia tässä Varmiin simulaattorin peleillä. Siinä voi esimerkiksi tulla näitäkin pelejä, voi tulla jopa 3 viikossa on mahdollisuus, jos arpa antaa. Joo. Lisäksi tulee Valmin simulaattori 17 pelistä, 2 peliä viikossa. Jos siinä mapissa on kaksi maailmaa, siinä vakiomapissa. Niin kuin tässä. Näin no. Annaas tosta, me kävellään tuonne puimurilla, aletaan puimaa peltoon. No niin mennään Glaasiin, sinne missä Glaasita on 460. Joo. Siitä onks nää nyt valmis on. Joo. Noin alko, no, vähän kapinaa. Puinnit alko, viljan puinnit. Noin alettiin puimaa viljaa. Viljan puinti aika. Laasilla puiraa. Niin, oma laasi tässä. Massikan laasi. Viljan laasilla puiraa tää puiraa. Tuolla olis peltoja. Tätä ei kylvetty. Täytyy ensi kerran kylvää tuonne viljaa täällä enemmän viljaa. Nyt kun meillä on kylvökone. Täällähän on peltoja. Joo. Täytyy tässä niinku ylöspäin katsoa. Ei tämän päädy ylämmäksi. Täällä olisi peltoja. Täällä ei kylvetty. Nyt ei ollut rahaa ostaa aikaisemmin sitä kylvökonetta. Nyt ostettu sen. On mahdollisuus. Paljon automaattille ei oikein voi, kun on kiviä pelloa. Joku iso kivikin tuo pelloa. Kivisiä peltoja.
aika iso peltohan tässä on puitavaa. Kokeillaan automatisoida tää puinti toiset, että on epäviä toinen kierros ja katsotaan sitten vaikka kone pois vaikka automaatio. Tää siis vähän nopeampi. Niin sen verran iso pelto kuitenkin. Tää on kauhean epätasainen kulta. Jos jää kiinni, jää kiinni. Paljon tuota ajatukset keskittymistä. Joo. Tää täyttyy tää kone ennen kuin mä pääsen tän kierroksen. Väärin päin, tai pitäisi ajaa toisin päin tätä kierros niin päin, että olisi toi torvi aina tuonne ulos päiten, ettei se olisi taas sisäpuolella, niin silloinhan se olisi aina peräkärrynkin niin ajaa siihen vielä. Tämä meni nyt ihan väärin päin. Päätti ajaa tonne. Just, että on yksin täällä, niin se näet ajaa. Se on tää ihan yksin, niin sen täytyy itse tehdä työt kaikki. Eikö voi odottaa, että toi toinen tulisi täältä hakemaan sun. Ei jumalauta. Että on kyllä taas kuski, on kyllä ihan sekasin pääsekasin kuski. Tähän kolautti suoraan tonne, ei tässä pääsi kääntymään. Mistä kuski nyt ajaa? Se on ihan tää... Kärryy mahtunut kääntyy pellolle, kun viljapeltoja hakiltaa sitten. Kovarina. No. No siinä nyt. Liian pieni väli. Mä haluan menemään. Kuski on ihmeessään, mitäs nyt kun pääset kummeriin. Kuski, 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 kuski
Niin. Joo, hyvin hätää kuimuri vielä toimii. Mites toi telakki? Voiko sen tonne... Tätä voi laittaa alemmas. Tähän pystyy säätää tälle jiille tonne ylös ja... Sitten tuolla n-kirjaimella tuonne alas. Sitten tuolla... Tuolla voi säätää n-llä tuolta niinku... Miten sitä näyttää, että vähemmäs menee tänne. Mennään tänne lähemmäs tota... Oon kohtaa tossa. N-kirjaa pystyy säätää sit vähemmäksi, taas sitten tuolla sit kelaa vielä kauemmaks tänne. Tää tossa hyvä kohta. Onko siellä mitään merkitystä? Sitä en tiedä, mutta antaako se viljaa enemmän sitten, jos on vähemmän. En tiedä, onko se parempi. Tuottaako siitä enemmän viljaa vai eikö, jos on vähempää. Se ajaa sitä. Ei se suostu ajamaan. Miksei? Ei janna. Automaattisoi, että pelto on ollenko. Pelto itse. Vaan nää pelot ostettiin. Mä luulen, että nää omistetaan. Ei ne saa. Tuosta automaatti laittaa. Niin se anna automaattisoi. Nää on pakko ajaa itteen. Näppystä automaattisoi. Tai sit täytyy sitten yrittää painaa H-ta tästä, niin ei sanna. Aina tulee tommonen merkki, joka ne automaattimiehet. Tätä ei oo automatisoida, tää pitää itse kuljeta. Halusi tai ei. Jos leveempi saisi olla pöytä. Tai kiitiesti menee puolimetrinen, mutta... Leveempi saisi olla pöytä. Siitä leveämpi pöytiin. Ai nyt tää tästä menee, voitais tiedä, voi tosiaan. Tän voi automaattisesti. Ei se anna automaattisesti. Meidän sijoittaa nyt onnistui, mutta ei se. Ei se antanut automaattisoida. Kyllä se vaan pakko ajaa itse. Joo. 40 minuuttia on tämän videon pituus tällä kertaa, nyt ei oikein ehdi enempää. Tunti on maksimi, mikä teen. Sit siinäkin. Niin pitkiä latausajat YouTubeesta taas. Vielä on 40 minuutistakin aikaa, 17 minuuttia käyttämättä, että vielä ehtii tekee vaikka mitä. Sitä varrella ei näytä pystymään automatisoimaan näitä vaan. Tehdä mitä käsityön
keskittyy videoon. Sulla on jotain kuusi ilta. Maksaa ulkona 150. Joo. Ei oo rahaa nyt pare isompia puimureita. Metsätöitä tekisi, niin tähän voisi sille saada, mutta on siinä, että senkin tekemisessä on oma aika. Ei se hetkessä ole. Saadaan tää vilja, tää on jo kauan ollut tässä odoteltua. Tää valmistui, niin saatiin, vähän nopeutettiin, saatiin valmiiksi. Aamu 8 päästään kylvöhommiin. Anna syysvehnää vai? Nyt on ohraa. Tässä olisi kiva, kun tässä olisi kuukaudet kanssa. Näkisi tuossa niinku... Tuon kellona jo lisäksi olisi vaikka päivät ja kuukaudet. Näkisi, kuinka aika etenee. Vaan kello on varakaudeteen niin silleen. Vuosilukuka voisi olla tietysti semmoinen vuosiluku, että 1 ja 2. Ai, nythän se lähti, että meni viljapellon päälle. Sama aika kuin yksin tässä totta. Joo. Näin on. Siinä jatkuu sitten. Minkälaisia peltoja tää on? Ei tästä ole mitään. Tässä onkin Björholin kartta. Ei ole mitään olisi peltoja. Tuossa ainakin vieressä on tuolla jotain peltoa. Tuolla päin. Ei tiedä muita peltoja. Tuolla päin se koti oli. Joo. Eteenpäin ne pellot. Kuivuri. Niin se on siellä montus se kuivuri. Joo. Kuollakin paalaa ihan mun piti ostaa. Tää pelto on puitu päästä joku muihin on niin. No, sikku oikein alkaa väsyä. Aina. Monesti tää koneitten ajaminen, kun oikein sellaista rakkojen tai tässä, niin ne ilma tietysti, kun sataa ulkona sen vettä. Se ilma matala paine tekee sen kumeliaaksi. Joo. Huomenna tulee vielä varmin silloin, että 15 pelistä Koskela, joka päättää tän. Ei vaan päättääks. En tiedä. Hyvä tapaus, semmoinen tulee huomenna. Huomenna vielä. Nää niitä. Muista oliks nää ne 2 viimeistä osaa. Sitten päättyy 7. kierto. Nää on pihon vaihto.
siellä nousee valkoinen savu. Pöly vielä tuo. Joo. Niin sitten S5 sitten silloin marraskuun joulukuun alkupuolella silloin muuttuu sitten systeemit sitten, kun yksi vuosi tulee täyteen mun pelivideossa. Sen jälkeen muuttuu sellaiseksi, että video saattaa näitä pelejä tulla enemmän. Arvontalohti. Se on vietti vielä tehdä niitä, kun ei ole se FS17 olisi valmistunut, se täytyy valmistua. Haluaisin mitään sarjaa. Mikä tää veis, kun ei tää mahdu oikein tonne omalle pihalle. Veisikö tonne kaupan pihalle, kun se on enemmän tilaa. Se on kaupan pihalle, en näitä pois myymässä on mukaan, että se on kaupan pihan varasto, eli se tämän myymärin liian myynnän ja sinne. Mutta tää on aika täällä. Saha. Mutta on se saha. Onko tuolla saha vai mitä tuolla? Mitä tuolla? Sitten ylös menee kattoo, mikä tuolla, missä mä oon? Täällä jossain. Mikä täällä on? Pääseekö tässä läpi? Ei tää sahaa. Mikä tää? Mikä tää tämmönen on? Mä en tämmöstä ikinä löytänyt. Mikä tää paikka on? Häh? Täällä on hevonen. Mä en mikä tää paikka on koskaan käynytkään täällä. Täällä on joku nuukahtanut hevonen. Häh? Tää on jossain ihan, ja tuolta tulee tie. Tänne, mutta mistä se tulee? Mä en ole ikinä ollut tää. Täällä on joku hevonen ja hevospaaleja ja... Tää on toinen hevonen. Häh, tällainen löytyy. Mä olen kattelemaan vaan tuolla kun puin, että mikä ei... Tää tuli tähän kaupan pihalle, että mikä täällä on. Täällä on kaksi hevosta. Sitten täällä on... Missä on litisee vesi? Toi vesi tossa. Tässä on vettä. Tää on kyllä ihan kuivan näköinen. On siinä vettä. Siis täältä on vettäkin hakee. Sitten siinä on veltsineri vai mikä lie pönttää. Tossa on jotain. Mitäs siinä on? Puulastua. Ja sitten olkee paaleja ja sitten tommonen. Sitten meikänä haluaa uteliaana. Katso, onks tää joku lammastarha? Onks tää lammastarha? Mä haluan katsoa, saaks tähän lampaitostaa. Mä luulen, että tää saa kuin lehmiä. Pannaan siihen, ostetaan 1, 2, 3, 4, 5. Mä oon luullut aina metsätien varrelle, että siellä on muita kuin lehmiä. Tää on lammastarha. Mä en tosiaan tiennyt, että täällä on lammasta. Kun tää kartta ei pidä mitään paikkaansa, missä se vilkkuu? Tossa kohde, missä toi keltainen biomassa heatingplanktin päällä. Sen päällä on tommonen lammasta, tommonen tossa keltaisen kippauspaikan. No tavallaanhan tässä on kippauspaikka tässä. Tässä. Joo, en olisi tiennyt. Täällä voi olla lammastarha. Ihan yllätys. Tässä on joku talo. Talo, mutta mihinkä ne villat menee? Johonkin niidenkin pitäisi mennä.
Lampaiden villat, mihin lampaiden villat menee? Tonne ei pääse. Arhaa. Lampaiden villapaikka, missä se on? Hypätään tästä yli. Täällä on tosiaan lampaita, mutta missä se villapaikka, mistä saa kerää villat myyntiin? Tai jos täällä ei ole semmoista. Lampaat saa, mutta villaa ei saa. Tää on jännää. Tänne saat vain rehua tähän kaukaloon. Mikäs täällä takana on? Täällä joku hakkeet on pursunut ulos asti. Mitä saat tohon? Täällä oli hevosia. Siinä on jollain välähtänyt hevosta. Tää on kun mun mielestä hienosti tehty hevostalli tollanen, missä pää näkyy hevosen pää. Ja toinen ollut ovi on kiinni. Tää on jännä. Ja siinä jotain olkee. Onkin paalia. Tää on toinen heppa tuolla itauksessa. Joku toivois varmaan pelejä heppoja, niin siinä nyt on. En ois uskonut ikinä, että on tämmösiä. Aika jännä. Miten tänne pääsee? En ole koskaan ollut täällä. No ihan yllättävä juttu. Täytyisiköhän 5 minuuttia aikaa vielä. Metsätien varrella on lampaita. No ihan yllätys. Lampaita. Mistä tää tie menee tänne? Mä kattelin, että mihinkähän toi tie menee, kun kävelin tuota tietä ja... Joo, ei oikein. Tää on ihan uusi asia tässä mapis. Hevonen ja lampaita. Hevosia ja lampaita. Tää menee joku tie jostain. Tää on aika hyvä tie kyllä, että, mutta ei oo vaan. Tää on jostain kaupan pihalle tänne ovelasti. Tänne. Niin, siitä kyllä lähti se tie. Mä oon puimuri. Kyllä mä oon nähnyt semmosen tien lähtevän, mutta mä laatsen, että se menee metsään. Mä oon koko ajan luullut, että toi tie tossa, mikä lähtee tonne, niin se menee joku metsään. En mä ois voinut ajatella, että tuolla on joku lammastarha tuolla päin. Ei vois tälleen ymmärtää tossa, mutta näin tuo puimurista, että mitäs rakennuksia tuolla. Tästä ei niinku tajua yhtään. Mä ajattelin vaan, se on joku metsätie, josta menee puita saa katoa. Tuo olisi yllätys ollut, kun olisi mennyt puita kaatamaan, sitten huomaa, mikäs lammastarha täällä on. Lammashaka. Joo, jännä juttu. Joo, emme metsähommia tänään, että tänään. Mitäs meillä? Täälläkö se viljanmyyntipaikka on? 21 500 kiloa tuli viljaa. Joo, 21 500 kiloa tuli viljaa. Mennään viljasta. Mistä se tänne pääsee? Tästä pitäisikö mennä tätä kautta? Maista lammastarha. Mitäs tuo takana on? Se on peltoja. Ahaa. Mitäs tuolla on? Täällähän on peltoja. Tuolla on tota meidän maatila ilmeisesti. Ja tossa on peltoja. Tuollakin on peltoja. Joo. Peltoja riittää siis. Ja tuolla oli se pelto, mitä joutui siellä kylvettiin. Kipataan viljaa ja rahaa tulee. Noi tuija, sä oot 26 tonnia. Joo.
automatisoida tätä liian kylvöäkään pitkin. Tuollakin on pelto. Vähän liukuu. Joo, semmoista. Vielä on pari minuuttia aikaa. Oi, menee vähän pitkäksi. Toi pelko piti tulla taustaa. Nyt se on taas siellä ojassa. Taustaa kyllä. Kokeillaan suikseen. Mä täytyy oikein ostaa kyllä yksi ääes ensiksi. Tommonen. Tai se maksaa 18-29 tonnia maksaa toi ääes. Ostetaan semmonen yksi ääes. Ja sitten voidaan loppurahoilla ostaa lehmiä. Ostetaan pari lehmää. Ne lehmät on ihan yksinäisiä, no olisi kolmaskin, mutta siellä on lehmiä, kaksi lehmää ostettiin, siellä kävelee kaksi lehmää, on näin hakemaan, vielä vähän aikaa ajella, ja oi helputi vitsi, sanotaan vaikka niin, tota noin, niin meni vähän päikä. Seuraavalla pelissä sitten tehdään jotain muuta, kun se lehmiä nyt pitäisi varmaan tehdä täällä metsätien varrellakin näitä. Niin ja sitten nää, varmasti on että 15 pelin nää pelit, niin sitten niin lopukkaan nää, mitä tai mä tiedän mitkä pelit ne 10 mappia, mitkä poistaa näitä, näyttää onko täällä onko joku muu. Mutta noin, niin joka tapauksessa niin siinä sen arvontaryhmään, niin sitten ne kuitenkin niin tavallaan säilyy. Mennään säästämään vähän. Tavallaan säilyy kuitenkin mukana pelaillen sitten mitä 10 peliä aika näyttää. Mitä, eihän mun tänne päin vaan pitänyt lähteä. Missä päin sitten? Joo, mä lähdin jo väärän suuntaan. Mahtu just kääntyy tosta tiellä. Tännehän mun piti mennä. Tonne. Tosta. Metsätie, mutta tätä ei pysty kyntää tätä pidemmän. En tiedä mikä vaan ei pysty, mutta ei pysty. Tässä ilmoittaa, että et saa kynnettyä. Eikä heiniä niitettyä, eikä mitään tehtyä. No,
Ainakin jonkun verran saatiin tietää, että hän pystyy ajamaan tää vähän sen takia, että oikein niin hyvä heidän pelaksi. Joo. Koko kuormaa lähtee jää, mutta on nyt yksi puutos. Tää pysyy koneen käyttö taas. Kyllähän se riitä. Mä oon monta puutautia. Mitähän me tehdään sitten? Me voidaankin tää kuitenkin kotiin. Viimurikin kotiin täältä. Vielä lopuksi, kun ei tästä taas sitten menee varmaan 2 kuukautta, niin se on mukavata nappia. Joo. Niin, nyt on 10 viikon välein. Ne, niin paljon ei saa ne sanottu nappeja. 10 viikon välein. Päästiin just kojasta ylös. Mitä se vaikka siihen? Meillä olis tuolla ollut tuonne paalaushommu, kun mä en oo mistä se paalaisi. Karhotinkin olis voinut tehdä, jees. Ei oo paalaita eikä rehukärryä eikä karhot eikä heinäkonetta eikä rahaa. Myynnin sais, mutta en nyt jaksa. Joo, kenenkäs siinä lukee? Ai siinä Ryysyranta, mutta se tarkoittaa, että massikka 6-1 asuu kai tää. No joo. Täältä me aloitettiin ja tänne me päädyttiin. Nyt on, tässä lopetetaan tämä mappikuvaaminen video tällä kertaa tähän ja tässä vähän muita hommia itselleni ja 426 on videonumme varmistunut metsätien varrella. 7 löytyy lammastarha ja puuhaketta ja hevosia, 2 kappaletta ja hevoset nyt ei saita ole enemmän reksivisiittaa, mutta puuhakettahan voi joskus hakea sieltä ja kai sitä voi johonkin myydäkin. Joo, 426 ja tänään 29.
elokuuta ja minä olen Massikka 61 ja toivottavasti olette viihtyneet tämän videon parissa ja huomenna sitten vuorossa tiistaina Koskelaa. Joo. Tänäänhän on, onks tänään, niin tänään onkin maanantai. Niin, maanantai on sunnuntai viili. Kai se niin, tänään on maanantaina sato vettä, niin maanantai on tänään. Joo, tänään on siis maanantai 29. elokuuta ja tiistaina tulee sitten se Koskela huomenna. Sitten seuraavaksi, tänään ei tuu muita videoita tänään. Joo, mutta kyllähän näitä tulee tästä ja tällä viikolla sitten tulee kaikki ne, nyt listassa on 8 videota on tälle viikolle tossa, että kyllä siinä videoita on monenlaista peliä ja monenlaista videota. Joo, sellaista se on ja. No niin, Massikka kiittää seurasta ja toivottaa sitten tältä kertaa tältä erää näkemiin.